äänestä laulaakaamme. Falunissa 74, hopeaa 30. Hopeaa MM-kisoissa saavutti Juha Mieto. Juha Mieto, äänestä laulaakaamme. Innsbruckissa 76, kultaa viesti hiidossa. Olympiakultaa 40 saavutti Juha Mieto. Juha Mieto, äänestä laulaakaamme. Lahdessa 78, pronssia ja hopeaa. MM-pronssia 15, viestissä hopeaa. Saavutti Juha Mieto. Juha Mieto, äänestä laulaakaamme. Leikläsi missä 83 mitalia. Olympia pronssia viestissä, hopeaa 50. Hopeaa 15, saavutti Juha Mieto. Juha Mieto, äänestä laulaakaamme. Oslon kisoissa 82, pronssia viestissä. MM-pronssia viestissä, saavutti Juha Mieto. Juha Mieto, äänestä laulaakaamme. Sarajevossa 84, pronssia viestissä. Olympia pronssia viestissä, saavutti Juha Mieto. Äänestä laulaakaamme, suorituksensa muistamme, laulaen kunnioitamme. Laulaen kansoille kerromme, mitä saavutti Juha Mieto. Juha Mieto, äänestä laulaakaamme, suorituksensa muistamme.